No niin, hei sosiaalisen median ystävät ja kaverit. Ette ole Iskasta kuullut ihan vähän aikaa. Tässä on isoja uutisia. Nyt on loppunut maailman parantaminen ja alkanut jalkojen parantaminen, voisi melkein sanoa. Mä oon Jyväskylässä perustanut Tris Parefot paljasalkakenkäkaupan, joka toimii netissä. Ja tosiaan täällä Jyväskylän torikeskuksessa, Yliopistonkatu 36, maailman parhaita kenkiä on ruvennut myymään omien isojen jalkaongelmien jälkeen 3J:n periaate, jalkine, oikeanlainen jalkine, jumppa, eli vähän harjoitellaan niitä jalkateriä ja